kun se on kolmansille videoille. Puhutaan vähän tota fysiikasta ja vastapainoista. Ja täällä on erittäin hyviä tämmösiä pieniä marakasseja, mitä voi pitää sitten kapulan kanssa samassa ja todentaa vähän liikettä ja soundia. Ja aloitetaan 8 osista ja ihan tämmönen peruspiitti. Että jos me ajatellaan, että me soitetaan vaan alaspäin ja yhdellä tapaa, eli nyt aina käytetään niinku musiikin mukaan niitä keinoja. Saadaan elävöitettyä musiikkia, taimia ja rauhoitettua sitä. Ja mä nyt teen tämmöisen huonon esimerkin, että jos mä aloitan vaikka soittaa aika tälleen kireesti alaspäin. Niin veikkaisin, että en oo taimissa kauheasti, ja jos olisi nauhoitus kyseessä, niin alku aina on vähän eri tempossa ja me opetellaan vähän uimaan sitä. Mutta nyt tässä tapauksessa mä käyttäisin vastapainoja. John Riley opetti nämä mulle. Ja 8 osassa ajattelee, eli otetaan vastapaino tänne avaamalla vähän kämmentä, jolloin kapula pääsee liikkumaan. Rakennetaan tämmöinen rytmi, joka sitten on aika sama rytmi kuin marakassilla. Eli koetaan saada hiekka liikkuu. Ja nyt jos mä laskisin käyntiin ja aloitan tuolla liikkeellä. Mä veikkaan, että se on aika lailla rauhallisempi kuin lähtis pienemmällä liikkeellä. Sama backbeatissä. Eli nyt marakassit käteen, tehdään hiekka liikkeelle. Ja näitä voi muutenkin käyttää, nämä rikastuttaa hienosti soittamista ja komppimaailmaa. Jatsibiitistä sama juttu. Nyt vastapaino on pikkasen eri paikassa ja kaikessa elämässä on vastapainoja fysiikassa, mutta jatsikompissa 1 ja 3. Eli 1, 2, 3. Päästään heti tuohon rauhaan ja taimiin käsiksi. Ja. Kiitoksia kaikille ja nähdään taas ensi viikolla.